Riitta, että tuun sinne eteen. Tuu vaan tänne eteen. Niin. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät kuulijat, sekä täällä paikan päällä että mahdollisesti sitten etäyhteyksien takana jossain vaiheessa. On ilo tuoda Pelkosenniemen kunnan tervehdys tähän Paavali Halosen sukutapaamiseen. Olen Päivi Vauhkonen ja toimin kunnanjohtajana 6 vuotta. Ja minulla on myöskin ilo tuntea joitakin teistä jo entuudestaan, kuten tuo Riitta, Savukosken Riitta. Me olemme vanhoja työkavereita ja Riittahan se pyysi minunkin myöskin sitten tähän tervehdystä tuomaan. Tunnen myöskin Halosen Jounin, pitkään linjan valtuutetun naapurikunnastamme. Ja hän oli myöskin henkilö, joka ensimmäistä kertaa kertoi minulle tässä sukuseurasta, kun muutama vuosi sitten lähestyi sukuseuranne sponsoriasioissa sitten minua. Ja olen saanut kohdata myöskin esimerkiksi Kyösti Juujärven, jonka seuraajana itse asiassa voisin nyt toimia tuolla Utajärvellä, mutta hävisin kunnanjohtajakisassa 1 äänellä. Harmittava tapa. Kiitos. Olen syntyjäni Lahdesta ja asunut perheeni kanssa Turun seudulla yli 40 vuotta. Lappiin olen muuttanut työn perässä 10 vuotta sitten, kun tulin Sodankylään talous- ja hallintojohtajaksi. Sukujuureni ovat isän puolelta Joutsasta, mieheni puolelta Pieksämäeltä ja äidin puolelta Etelä-Pohjanmaalta. Se on saanut itselleni aikaan ehkä sellaisen tunteen, että en ole mistään kotoisin. Ja toisaalta se, että jos ei ole kovin syviä sukujuuria jollain paikkakunnalla, niin on ehkä mahdollistanut itselleni sen, että olen voinut juurtua vahvasti uusille seuduille, johon elämä on kuljettanut. Ehkä toisinaan olen kokenut itseni myöskin vähän niin kuin vieraslajiksikin, joka pitäisi kitkeä pois. Olen tietoinen siitä, että Paavali Halosen sukuseura on tehnyt ansiokasta työtä selvittäessään sukunsa vaiheita. Ja itsellenikin oli todella mielenkiintoista pysähtyä Paavali Halosen sukututkimuksen äärelle ja ymmärtää, miten suku on aikojen saatossa haarautunut ja kasvanut. Ja erityisesti se, että koko Koillis-Lapin asutus on katsotaan levinneen tämän suvun myötä, niin oli erityisen semmoinen avartava tieto. Paavalilla ja Priittalla oli 3 poikaa, Paavo ja Olli ja Pekka. Näin olen lukenut. Ja olisinkin utelias tietämään, että ketä teistä on nyt sitten Paavon haarasta. Onko sellaisia paikalla täällä, joka pienee enemmäkseen tuolla Kemijärvellä ja sitten lähiympäristössä? Kaikkien poikien kautta. Okei. Entäs Ollin haarasta? Ollin sukua jatkuu pääasiassa Sallassa ja Kemijärvellä. Entä Pekasta alkanut sukuhaara, jota on täällä Pelkosenniemelläkin, Savukoskella, Sallassa ja monissa kylissä? Minä olen siinä. Aivan, joo. Paavali Halonen, voisi sanoa, että hän oli 1600-luvun uudisasukas, junan tuoma, niin kuin nykyään sanottaisiin. Tai hän oli ehkä enemmänkin uudisraivaaja ja sotapäällikkö, joka on elänyt ja tullut rohkeasti Kemijärvelle tiettömien taipaleiden taakse asumattomaan korpeen ja aloittanut seudulla pysyvän talonpoikaisen asutuksen. Tämän tiedon lukeminen tuntuu minusta jotenkin tosi sykähdyttävältä. Vaikka itse en varsinaisesti juurikaan tunne sukututkimusta, niin rohkenen arvioida, että sukututkimus ei ole vain historiankirjoitusta, vaan se voi olla myöskin tulevaisuuden luomista.
Ja tarkastelenkin nyt tätä asiaa hieman yhteisöllisyyden ja turvallisuuden näkökulmasta. Kuten hyvin tiedätte, voi sukututkimus vahvistaa yhteisöllisyyttä monin eri tavoin. Kuten yhteisten juurien löytäminen, se tuo semmoisen vahvemman yhteenkuuluvuuden tunteen ja yhteisöllisyyden. Tai se, että perhehistoriaa jaetaan, se voi lisätä ymmärrystä ja arvostusta yhteisestä historiasta. Yhteistyötä ja verkostoitumista. Sukututkimus voi tuoda yhteen ihmisiä, jotka jakavat saman kiinnostuksen ja luovat sitten myöskin mahdollisesti uusia ystävyyssuhteita ja verkostoja. Kulttuuriperinnön säilyttäminen, se puolestaan auttaa säilyttämään ja tallentamaan perheen ja yhteisön kulttuuriperintöä tuleville sukupolville. Ja nämä sukukokoukset ja tapaamiset, näitä aina eri suvuissa eri tavalla, eri suuruisina järjestetään ja tämä on mainio tapa myöskin teille jakaa tietoa ja vahvistaa näitä perhesiteitä. Yhteisöllisyys on myöskin eräs Pelkosenniemen vuoteen 2030 ulottuvan kuntastrategian arvoista. Pari vuotta sitten vahvistetun strategian tekemiseen osallistui 200 pelkosenniemeläistä, joka tarkoittaa yli 10% kunnan asukasluvusta. Ja osallisuustyöpajat oli eräs työskentelymuodoista ja niiden lähtökohtana oli se, että vuoropuhelua käydään tasaveroisessa ja rakentavassa hengessä. Sillä tavalla, että jokaisella olisi mahdollisuus omalla äänellään, omalla tavallaan ottaa esille itselleen tärkeitä asioita. Ja tässä keskustelussa Pelkosenniemellä rohkaistiin jopa tällaiseen moniäänisyyteen. Ja tällä tavalla tuettiin jokaisen osallisuutta, luottamuksen rakentumista sekä kunnioittavaa, kuuntelevaa ilmapiiriä. Ja täytyy sanoa, että tällaiseen ilmapiiriin haluamme jatkossakin panostaa Pelkosenniemellä. Ja se vahvistaa ennen kaikkea juuri sitä yhteisöllisyyttä, joka myöskin tämä sukututkimus vahvistaa. Pelkosenniemelläkin yhteisöllisyys kulkee käsi kädessä yhteistyön kanssa. Tavoitteemme on lisätä keskinäistä kuntalaisten kanssa tapahtuvaa yhteistyötä sekä naapurikuntien, maakunnan että päättäjien välistä yhteistyötä. Me olemme luoneet erilaisia foorumeita, joissa osallistamme kuntalaisia ideoimaan kunnan toimintaa. Ja niin kuin tiedätte, kunnan on toimittava ei pelkästään normaalioloissa, vaan myöskin poikkeus- ja häiriötilanteissa. Kunnissa on ajankohtaista vuosi vuodelta varautumissuunnitelmien päivitys. Ja kun mietimme Pelkosenniemellä erilaisia uhkatilanteita, on tiedon kulku ja ihmisten tavoittaminen ensiarvoisen tärkeää, jotta näistä häiriötilanteista selvitään. Ja tiedämme, että emme pelkästään henkilökunnan voimin, jota Pelkosenniemellä on tällä hetkellä 50 henkilöä, niin me emme kykene hoitamaan kunnan kaikkia tehtäviä, vaan me tarvitsemme siihen kyläyhdistyksiä, järjestöjä ja muita vapaaehtoisia verkostoja. Turvallisuudesta puhutaankin tällaisena kokonaisturvallisuutena, joka koostuu sekä kovista että pehmeistä tekijöistä. Pehmeä turvallisuus on sellainen turvallisuuden muoto, joka lujittaa yhteiskunnan vakautta ja edesauttaa demokraattista osallisuutta ja luo osallistumisen mahdollisuuksia. Ja keskeisiä keinoja tämän pehmeän turvallisuuden vahvistamiseksi ovat kansalaisten, erityisesti nuorten ja vähemmistöjen, osallistumisen, kansalaistaitojen ja kriittisen lukutaidon edistäminen. Niillä on kasvava merkitys
yhteiskunnallisessa murroksessa selviämisessä. Kokonaisturvallisuutta lisäävät toki myös huoltovarmuus ja ruokajärjestelmien omavaraisuus ja päättäjien kyky tehdä nopeita päätöksiä kriisitilanteissa. Että nämä kaikki koskettavat myöskin kuntaa. Meillä Lapissa on turvallisuuden keskiöön nostettu myös arjen turvallisuus, jolla tarkoitetaan esimerkiksi syrjäytymisen ehkäisyä, liikkumisen turvallisuutta tai kyläturvallisuutta. Ja nämä kaikki vaikuttavat siihen, miten hallitsemme häiriötilanteita, onnettomuuksia sekä kykenemme turvaamaan yhteiskunnan elintärkeitä toimintoja. Maanpuolustus ja väestönsuojelu ovat toki tärkeässä asemassa ja oma luku sinänsä. Mutta näissä kaikissa, mitä olen tässä kertonut, on suuri merkitys sillä, että ihmiset tuntevat toisiaan, pitävät yhteyttä toisiinsa ja toimivat yhdessä. Turvallisuus on perusta, jonka varaan rakennamme elämämme. Ja se on sellainen tunne, että olemme suojassa ja meistä pidetään huolta. Ja arvioin, että tämä tunne syntyy hyvin pitkälle yhteisöllisyydestä, luottamuksesta ja huolenpidosta. Ja uskoakseni ne ovat myöskin sellaisia arvoja, jotka ovat läsnä myöskin tässä sukutapaamisessa. Kun nyt sitten olemme kokoontuneet yhteen, niin muistamme toki sen, että turvallisuus ei ole vain fyysistä suojaa, vaan myös henkistä ja emotionaalista tukea. Ja se on sitä, että me voisimme luottaa toisiimme ja tietää sen, että me olemme täällä toinen toisiamme varten. Ja toivonkin, että tämä tapaaminen vahvistaa yhteyttämme niin eri kuntien välillä kuin meidän eri yksilöiden välillä. Ja muistuttaa meitä siitä, että miten tärkeää on pitää huolta toinen toisistamme. Yhdessä voimme luoda turvallisen, lämpimän ympäristön, jonka kanssa voi itse kukinkin tuntea olonsa arvostetuksi ja rakastetuksi. Nauttikaa tästä päivästä, jakakaa muistoja ja pitäkää huolta toinen toisesta.